Moi! Tänään esittelen teille mun autotalli GTA:sta. Ja aloitetaan. Tässä on nyt mun maskara. Eikä siinä on kaksi tavaa. Yhtä tavatta on semmoista, mihin on piirretty ja yhden ei ole piirretty. Ja se on tää, mihin on piirretty. Ja tässä ei ole mihin. Ja tää on se, mihin ei ole piirretty yhtään mitään. Ja seuraava auto, mikä on tää meidän Judusta 6x6. Jetta ja Infamous. Ferrari GT. Enitto XF. Turismo R. Sentorna. Ja Adder, eli sitä kutsutaan Adderia Bugattiksi. Ja tää on meidän viimeinen auto, mikä on viimetteenä LQ RH8. Tykkääkö mun videosta ja tilaikaa mun kanavaa. Kiitos!